ja siinä on vasurilla vasurilla ykkösen kautta. Tulee toinen pois, ykkösellä, hän peruuttaa kasvan jalkaa, tattuu, ton kukkeli ulkopuolella alalla. Eka ykkösen takana. Okay, I'm going to go to the next one.
Täytyy pysyä enemmän pystyä. Yes, yes, yes. Oh, kiinni, joo. No niin, go, no niin, go. Kato noin kautta, sit otat pilkkiä. Turn your head. You know where it's. Careful. Just pay attention where it's Simon moving. So you will see where he can be positioning. So you don't need maybe to react. You have to, if you want to anticipate what it can happen after, you have to do like this. I mean, you know, when you're waiting for the cross, he does it very well. He has been training this. So he look, first, his body position. Look, he did it. So he knows where he has, you know, that he turned a bit. And his body, you are more facing that, so you can see my hand here. But if I'm moving here, I can see my hand, you know? Mm-hmm. You know what I mean? Yeah, yeah. You can see even the forward player. Try to you don't have to move your head, and you don't see the... Thank you.
tuntuu tosta, kun tulee tuo pallo. Niin, sitten sillä vetohetkellä mä valahtaa perhe. Ihan vittu, mä oon hapun. Niin mä oon päässä, mä pääsen yhtään mihinkään. Ball on your right, be careful, ball on your right. Jukaka. No, no. Koko. Me mennään nyt tekemään. Toinen puoli, ja sitten varmaan keretään sitten toinen puoli. Jos, if you want. Mennään tuohon. Kyppi vastaan nolla. Okei. No niin. Olen jos perseleen taas. Tässä on ollut hyvä. Ja sen.